No niin, minä olen Pentti Heikkinen ja toimin tuolla Vesan aisaparina tuolla Isokylän kotiseurakunnassa. Vesa on ykköspastori ja on sitten kakkosena siellä. Ja Vesa oikeastaan ei tuossa sanat suusta siinä mielessä, että minkä vuoksi me ollaan liikkeellä. Tarkoitus on uudistaa evankeliumia ensinnäkin. Ja että ihmisen tulisi uskoa. Kun ajattelee, että kun yksikin ihminen kääntyy, niin on valtava ilo taivaassa. Sen vuoksi kannattaa tehdä evankeliumin työtä. Ja hieno tuo ilon näky ja se kutsu, että hän on lähtenyt liikkeelle. Jeesus oli kiinnostunut yhdestä ihmisestä. Hän meni hyvin pitkän matkan sinne syykkärin kaivolle ja sen yhden naisen vuoksi. Mutta mitä siitä seurasi sitten? Koko kaupunki lähti liikkeelle. Ja sen vuoksi minulla jostakin syystä nyt on ihan sieltä alkuseurakunnasta tuo teksti, mitä mikä tuli tähän hetkeen. Siellähän opetuslapset lähtivät liikkeelle ja Filippuksesta kerrotaan, kuinka Jumala puhui hänelle. Ja nyt varmasti niin kuin Jumala on puhunut myöskin Ilpolle, että ne verkot voi heittää myös sinne toiselle puolelle venettä. Niin kuin Jeesus sanoi, opetuslapset on Pietari ja Johannes ja oli siellä muutamia muitakin. He olivat kalassa ja koko yön kalastaneet, mutta mitään ei olleet saaneet. Mutta Jeesus on ohjeen, heitä verkot toiselle puolelle venettä. Tällainen ajatus, että varmaan Ilpokin on kokenut, että on aika heittää verkkoja. Täällä apostolien tekojen 8. luvussa kerrotaan, kuinka Filippus lähtee liikkeelle. Mutta Filippukselle puhui Herran enkeli sanoen, nouse ja mene puolipäivään päin sille tielle, joka vie Jerusalemista alas Kaasaan. Ja on autio. Ja hän nousi ja lähti. Ja katso, siellä kulki etiopialainen mies, Etiopian kuningattaren Kandaken hoviherra, mahtava mies ja koko hänen aarteistonsa hoitaja. Hän oli tullut Jerusalemiin rukoilemaan ja oli nyt paluumatkalla ja istui vaunuissaan ja luki profeetta Esaiasta. Niin Herran henki sanoi Filippukselle, käy luo ja pysyttele lähellä noita vaunuja. Niin Filippus juoksi luo ja kuuli hänen lukevan profeetta Esaiasta ja sanoi, ymmärrätkö myös mitä luet? Niin hän sanoi, kuinka minä voisin ymmärtää, ellei kukaan minua opasta. Ja hän pyysi Filippusta nousemaan ja istumaan viereensä. Ja se kirjoitus, jota hän luki, oli tämä. Niin kuin lammas, hänet viedään teuraaksi. Ja niin kuin karitsa on ääni keritsijänsä edessä, niin ei hänkään suutansa avaa. Ja hoviherra kysyi Filippukselta sanoen, minä pyydän sinua, sano, kenestä profeetta puhui näin? Itsestäänkö vai jostakin toisesta? Niin Filippus avasi suunsa ja lähtien tästä kirjoituksesta julisti hänelle evankeliumia Jeesuksesta. Ja kulkiessaan tietä he tulivat veden ääreen ja hoviherra sanoi, katso, tässä on vettä, mikä estää vastaamasta minua. Silloin Filippus sanoi hänelle, jos sinä uskot koko sydämestäsi, se tapahtukoon. Hoviherra vastasi, minä uskon, että Jeesus Kristus on Jumalan poika. Ja hän käski pysäyttää vaunut, ja he astuivat kumminkin veteen.
ja Pilkus kastoi hänet. Ja kun he olivat astuneet ylös vedestä, tempasi Herran henki Pilkuksen pois, eikä kovin Herra häntä enää nähnyt. Ja hän jatkoi matkaansa iloiten. No niin, Pilkus nousi ja lähti. Vaikka henkeli sanoi, että se tie on autio siellä. Mutta näin se monesti on, kun lähdetään liikkeelle, niin inhimillisin me ei nähdä mitään, eikä ajatellaan, että ei tästä varmaan mitään tule. Mutta Pilkus oli kuuliainen. Ja näin se itse kunkin meidän tulisi olla kuuliainen niin Jumalalle, kun Jumala puhuu jostakin asiasta, niin lähteä liikkeelle. Ja näin Pilkus teki. Ja siellähän autiolla vielä sitten varmaan ihmetteli, että onkohan ymmärtänyt asiat jotenkin väärin. Että kun ei enää näy ketään. Mutta sieltä tulee sitten hevosvaljakko ja vaunut perässä. Mä oon ainakin kattonut noita länkkäreitä ja lännen-eurumaan. Ja ehkä joku teistäkin. Niin ne hevoset juoksee koko ajan ja hienot vaunut siellä perässä. No nyt Pilkus joutuu sitten juoksemaan, kun Pyhä Henki sanoi, että niin Henki sanoi Pilkukselle, käy luo ja pysyttele lähellä noita vaunuja. Niin hän lähtee sitten varmaankin juoksemaan noita vaunuja. Minun ajatus on se, että hän juoksi siinä vaunujen rinnalla ja kuulee, kuinka oviherra lukee siellä Jesajan kirjaa, jossa kerrotaan Jeesuksesta. Ja hoviherra oli tullut niin kaukaa kuin Etiopiasta Jerusalemien asti, ja hän oli varmaan hyvin uskollinen ihminen, koska hän oli siellä temppelissä ollut rukoilemassa, ja oliko siellä jonkinlaiset juhlat sitten, mutta joka tapauksessa hän oli siellä, mutta kuitenkin hän ei ollut sisällä pelastuksessa. Hän kumminkin luki mielenkiinnosta kirjaa, se on jo valtava, jos lukee Raamattua, mutta siihen aikaan ei ollut kuin Vanha testamentti. Ja niinpä hän lukee ja ihmettelee, että mikä tällainen Raamatun paikka täällä on. Ja Pilkus lähtee tästä Raamatun paikasta julistamaan evankeliumia Jeesuksesta Kristuksesta, että hän oli se uhrikaritsa, josta Raamattu puhuu. Ja niin hän saa selostaa siinä matkan varrella. Hevoset menee koko ajan eteenpäin, mutta ei Pilkus välittänyt siitä ajatella, että pitäisi nyt hypätä jo kyydistä, kuinka kaukana ollaan Jerusalemista. Vaan häntä kiinnosti se, että hän saa kertoa koko evankeliumia. Vesa vei oikeastaan sanat suusta tuossa heti alussa, että minkä vuoksi näitä tilaisuuksia järjestetään ja minkä vuoksi kotiseurakunta on nyt rantautunut myöskin Seinäjoelle. Ja Ilpo on sitä vetämässä ja Ritvan kanssa. Niin sen vuoksi, että evankeliumia julistettaisiin. Mm-hmm. Että edes yksi syntinen kääntyisi. Se on valtava voitto silloin. Eli se on se tarkoitus. Ei se, että me näytään jossakin tai että me tehdään jollekin muille seurakunnan kiusaa, niin kuin Vesa sen toi niin tyhjentävästi kuin ikinä voi, että me ei kilpailla kenenkään kanssa, vaan me kilpaillaan sieluista tuonne taivaan valtakuntaan. Se on se ykkösasia. Koska Paavalihan sanoi, että voi minua, ellei minä evankeliumia julista, että siinä me halutaan olla mukana. Ja niin kuin Vesa sanoi, että vanhemmista on Ilpo siunannut tähän tehtävään ja
pystyvinkään. No kuinkas täytä evankeliumia sitten Filippus oli julistanut, kun hoviherra oli tajunnut, kenestä siinä puhutaan, kuka on se uhrilammas, Jeesus Kristus. Niin hän itse pyytää, että tässä on vettä nyt. Ei mitään kasteallasta ole vettä. Siinä on varmaan joku joki tai mikä hän ei ollut, mutta paljon vettä. Ja niin hän käskee pysäyttää valmiita. Ja he molemmat astuvat veteen. Käsittämätön, jos meidän evankeliumijulistus olisi niin täydellistä ja toivotaan, että se on, että ihmiset ymmärtää koko evankeliumia, koska siihen kuuluu usko ja ennen kaikkea se uskoon tulee. Uudesti syntyminen hyvään, koska Raamattu, Jeesus itse sanoi, että ellei ihminen uudesti synny ylhäältä, hän ei ole näkevä Jumalan valtakuntaa. Ja sitten hän myöskin esimerkillään osoitti myöskin kasteen, koska hän meni Jordanille, jossa Johannes kastoi ihmisiä. Ihmiset synnin tunnossa tulivat sinne ja olivat tunnustaneet syntinsä, niin sen jälkeen he halusivat mennä kasteelle. Ja näin tässäkin tapahtui. Ei Filippuksen tarvinnut sanoa, että nyt sinun pitäisi mennä kasteelle, eikä se on kuuliaisuuden askel. Koska Jeesus osoitti esimerkillään menemällä itse kasteelle. Ja näin Filippus kastaa hoviherran. Ja sitten sanotaan täällä, että kun he olivat astuneet ylös vedestä, tempaisi herran henki Filippuksen pois, eikä hän hoviherra häntä enää nähnyt. Ja hän jatkoi matkaansa iloiten. No minkälainen vaikutus nyt oli, kun yksi ihminen kääntyi siellä, kun Filippus oli kuuliainen. Hän matkustaa Etiopiaan, joka on siellä Afrikassa. Se on siellä Egyptin alapuolella. Ja näin sanoma leviää. Näin evankeliumi leviää. Ja se ilosanoma Jeesuksesta, Kristuksesta. Ja tällä kertaa se meni sieltä ihan kuninkaan hovin kautta. Että milloin se menee mistäkin kautta. Ei se välttämättä tarvitse olla joku hoviherra, mutta se, että niin kuin siellä synkkarikaivolla tapahtuu. Hän oli se nainen, jota kukaan ei pitänyt minään. Ja tiedät, että hän oli syntinen nainen, mutta hän vei sen sanoman sinne kaupunkiin ja koko kaupunki lähti liikkeelle. Näin myöskin tässä tapahtuu, että evankeliumi ja ilosanoma menee sinne Afrikkaan. Ja kuinka valtava vaikutus sillä on, kun yksi ihminen on kuuliainen ja lähtee liikkeelle. Niin kuin Filippuskin lähti, vaikka enkeli sanoi, että se ei ole autio sillä, että menepäs sinne. Että kyllä siinä sellaista uskon kuuliaisuutta ja uskon askelta tarvittiin ottaa. Mutta tätä me halutaan tehdä, että ihmiset pelastuisivat ja sanotaan, että mitä viimeisenä aikana tulee vielä sellainen väkevä herätys ja voimakas herätys, että me oltaisiin siinä mukana. Tätä me halutaan. Ja tämän vuoksi tämä kotiseurakuntakin on tullut tänne ja jatkaa toimintaansa isossa kylössä ja nyt myöskin Seinäjoella. Tämmöisiä ajatuksia tähän hetkeen. Jeesuksen nimessä. Amen.